top of my dome. Freestyler, rock the microphone, carry on with the freestyler. Ja vaihto kummallakin takana, ja se tuntuu vaivaavan. 2-1 tilanne, Koivu Selänne, ja Selänne tekee! Nyt on pakko virittää! 44-12, Selänne tekee 1-0 Suomelle! Hyökkäysalueella ja maltillisesti pitää kiekon hallussaan myöskin. Sitten keskelle sinne, siitä lähtee Sakulle paikka. Saku loistava syötä ja ai, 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 ai! 2-0 Suomelle! Selänne tekee 52-43! 52-43! Suomi johtaa 2-0! Tämän osaa. Oi tuska ja... Koivu, 20 sekuntia, voi herra jestä sentään, tehkää se, Koivu, kiekko kippaa siihen maalin eteen, vielä Koivulle, vielä jatkuu, 10 sekuntia,
aivan hurjaa taistelua. Koivu, vetäkää! Laua, Helvinen, laua! Ei vai, ei, ei, ei! 2 sekuntia aikaa! 2 sekuntia aikaa! Ja Venäjä on lyöty! Venäjä on lyöty! Suomi tasoittaa 3-3 Jene Karalahti! And bad mistakes I've made a few.